Oman elämän Sherlockit ja mysteereiden ystävät. Tämä on teille. True crime-genren kiehtovimmat opit eivät ole pelkkää viihdettä. Ne voivat opettaa meistä jokaiselle jotakin. Minä olen Heidi Holmavuo. Olen työskennellyt parjatussa True crime-kentässä vuosia. Ratkonut mysteerejä, saanut vanhaan murhatutkintaan vauhtia. Löytänyt uusia kuumia johtolankoja ja mennyt sinne, minne muut eivät ole menneet. Nyt haluan näyttää sinulle, miten tein sen ja miten sinä voit tehdä saman. Mysteerit eivät rajoitu rikoksiin. Niitä on myös omassa elämässäsi. True crimein tutkintakeinot voivat tarjota sinulle avaimia arjen ongelmien ratkaisuun ja monimutkaisten tilanteiden selvittämiseen. Tämä ei ole pelkkä rikostarina. Tämä on oivallusmatka sinun matkaasi varten.